Kyllähän te tajuutte, että mun mind, niin kuin mun mieli alkaa heti tuottamaan pelkoa, jos mä haluan puhua mun haaveista. Haaveet ei maksa mitään. Ja mulla pitäisi olla oikeus. Minulla on oikeus. Niin kato tätä. Kato. Niin kato. Vuokrattais kato ensi vappuna semmonen joku... Ai niin, mutta ei voi vuokrata edes mökkiä. Kato, kun... Se pitäisi sit siivota ja siellä tulisi kuitenkin viinatappelu. Ja jos ei kerkeä saavuttaa valaistusta ennen ensi vappua, niin ei voi tehdä livereivejä eikä voi tehdä niinku... Kato, totta kai siellä puhuttaisiin niinku sopimattomuuksia, mutta siellä puhuttaisiin niinku sopimattomuuksia, mutta live-lähetyksessä meillä on mikrofoni, mikä on vaan päällä silloin, kun mä teen juontoja. Niin kato, vuokrais vaan jonkun hypermökin, tiedätkö sillä. Ja sitten menisi tuonne kuplamaailmaan asumaan. Niillä on kato saippua, kuplia ja kaikkea. Ja niillä on tuollainen kaukainen passo. Ettekö te rakastakin tota, niinku, mä kutsun sitä tuomittujen ilotonta naurua, ja niinku, tai siis ei noin pahasti saa sanoa, mutta kai tekin niinku olette hyperhaaveilijoita, teillä on varmaan niinku omia haaveita, niin kertokaa mulle ikuisesti teidän haaveista, että eiks niinku, kato, eihän sun haaveissa sun tilipussi ei ikinä tyhjene, sun haaveissa kukaan ei ikinä tee viinatappeluita, sun haaveissa mikään ei mene enää rikki, sun haaveissa kaikki onnistuu, sun haaveissa sulla on isot passokajarit, sun haaveissa sä oot 40 kiloa laihempi, sun haaveissa sä jaksat oikeesti tehdä jotain, koska mua harmittaa, kun mä niinku jaksan haaveilla, mut mä en jaksa tehdä mitään. Et aivokemiat on siitä jännät. Et kyllä mä voin haaveilla, mut mä en voi enää ikinä tehdä mitään. Mun linnun siivet on katkaistu. Mä oon liian masentunut. Mut vittu, jumputi jum! Ja vittu, tuomittu ja nilotonta nauruu! Niin, kela kuinka sipsidippi siis, kun se Rafael. Niin, ei hemmetti. Muistakaa, että meillä pitää niinku lentää rajattomasti meidän haaveissa, koska ei me päästä enää pois täältä 32 neliön mestasta, niin ei päästä pois. Mut meidän pitää päästä haaveisiin. Joku semmonen hypermökki, niinku... Kato, kun mua harmittaa, kun Ossi ylilaudalla, niin se laitto bileisiin budjetiksi 1 000 000 euroa. Niin laitettaisiin niinku 4 000 euroa budjetiksi, ja sitten pitäisi tietenkin siivota, eikä saisi mennä mitään rikki, ja sitten ihmiset pelkäisi toisiaan, ja ihmiset tappelisi laskuhumalassa, ja kaikki menisi pieleen, ja juomat kaatuisi lattialle, ja jollain menisi varmaan naula jalkapohjaan. Joten siis, se olisi painajaista oikeesti, mutta meidän primitiivisessä My Little Pony -todellisuudessa mikään ei tule ikinä menemään pieleen. Joten rakastakaa haaveitanne. Mullakin on siellä just inflatable pehmoeläin siellä mun haavemaailmassa. Kiitos kaikille, että katoitte. Vitsi meistä, en mä sano. Eihän teille. Mulla on vaan epäterveet kauneusihanteet. Anteeksi, että mä oon tämmönen. Holy fuck.